Hei ja moro! Yes, moi! Moi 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 moi! Mulla oli viime viikonloppuna ala-asteen luokkakokous ja siitä inspiroituneena mä ajattelin tehdä tämmösen opiskelu- ja kouluaiheisen videon. Luokkakokouksesta sen verran, että oli erittäin virkistävää nähdä vanhoja tuttuja ja vaihella kuulumisia ja vähän keskustella, mitä kaikki tekee nykyään. Tosiaan meillä oli niinkin voimaannuttavia muistoja sitten, kun esimerkiksi mun ensimmäinen hylättyni nelosluokalla matikan kokeesta. Kuinka paska sun täytyy olla matikassa, että sä saat nelosluokalle ensimmäisen hylättysi? Okei, eli mä voisin aloittaa kertoa ala-asteesta, mistä en kylläkään edes muista ihan hirveästi mitään muuta kuin sen hylätyn matikasta. Muistan myös, että välituntisin oli aina hypittiin narua, siis aina hypittiin narua. Ketä muistaa, oli tarravihot ja sit vaihdeltiin tarroja toisten makaa. Ja jollakin oli jotain ponnareita tai jotain kumilenkkejäkin, mitä vaihdeltiin kaikki erivärisiä kumilenkkejä tälleen näin. Kauhea diilaus siellä välitunnilla. Mut hei, se oli ala-aste, se oli hienoa aika, kyllä mä muistan. Ala-asteilla ei varmaankaan ollut mitään kauheasti sen enempää murheita tai mitään. Sitten yläaste. Yläaste, se oli hauskaa aikaa kyllä elämässä. Jos mä saisin johonkin elämässä mennä takaisin, mä menisin ehkä yläasteelta yli 8 luokalla. Hetkeksi aikaa. Oli aika semmonen niinku, tai musta tuntuu, ja mä oon kyllä kuullut, mä olen sellainen näkyvä persoona siellä koulukäytävillä, että mä tän mun kovan ääneni kanssa menin siellä ja välillä laulaskelin ja välillä tanssein ja välillä tein ties mitä. Meillä oli myös ihan sairaan hyvä semmonen kaveriporukka, kenen kanssa me oltiin oltu ala-asteelta saakka, kenen kanssa ollaan vieläkin tekemisissä. Sitten mä olin tukioppilas. Mä tykkäsin olla kaikessa semmoisessa järjestystoiminnassa mukana, niin sit se tukioppilastoiminta oli mulle ihan kun tehty mulle. Ja musta tuntuu, että mä otin välillä sen niin vakavasti se tukioppilaisuutta, että mä menin siellä käytävällä niin jokaisen kohdan pysähdyin silleen, että hei, että mitä sulla kuuluu? Että kerro oikeesti, onko sulla sydämellä jotain, että mä autan sua, että jos sulla on vaikeuksia elämässä. Ja sit mä en ikinä heittänyt sitä mitenkään överiksi, että en ollut silleen, että sä oot upea, kaunis, sä oot rohkea, sä oot fiksu, sä oot älykäs, sä oot vahva, sä oot itsenäinen. Just sellaiseen, kun sä oot. Sä et tarvii ketään muuta, koska sä oot sun oma sankaris. Usko, toivo, rakkaus. Believe in yourself. En koskaan heittänyt mitään överiksi. Mut kumminkin tukioppilastoiminta oli hauskaa. Tähän väliin mun täytyy sanoa, että ihana aurinko, kattokaa oikeestaan. Siis kyllä te nyt näette, kuin valosaa täällä on. Ihana tämmönen luonnonvalo. Ja sitten aineista, mistä mä tykkäsin yläasteella, oli englanti, äidinkieli. Oi, sai lukea kaikki ihania kirjoja ja niistä sai kirjoittaa kaikki kirja-arvosteluja. Terveystieto ja liikunta. Ja huono mä olin kemiassa, matikassa, fysiikassa, biologiassa, maantiedossa, ruotsissa. Mitä näet, ne oli nämä muut aineet sitten. No, peruskoulun jälkeen piti sitten miettiä joku seuraava opiskelupaikka. Mä hain sit lukioon, koska mä en tiennyt oikein mihin muuallekaan mä hain. Ja sitten kaveritkin haki sinne ja kaikkea. Ja sit se oli vaan jotenkin silleen ihan sama, että mennään sinne, kun ei tiedä mitä muutakaan. Ja mä kävin vaan silleen pyörähtämässä siellä lukiossa. Et se ei ollut sit kyllä yhtään mun juttu. Mä en jotenkin, se ei niinku napannut, ei yhtään. Mä aloin lukiossa pari päivää ennen yhteishaun sulkeutumista miettimään, pitäisikö hakea sosiaali- ja terveysalalle. Sitten mä marssein sinne lukion rehtorin kansliaan ja sanoin, että kirjoitatko mulle eropaperit täältä, että siitä saa lisäpisteet siihen yhteishakuun, jos ei ole niinku kirjoja missään koulussa, joten sen takia mun piti tehdä se. Pari tuntia ennen kuin se yhteishaku sulkeutui, niin mä tein hakemuksen sosiaali- ja terveysalalle. Sitten mä lähdin lukiosta silleen, että nämä käytävät, nämä seinät, nämä lattiat, nämä ei tuu näkee enää tätä täällä. Et koska meitsi lähtee kokeilemaan vähän siipiä ton maailmalle. Että ei, lopeta Jonna, ei. Tosiaan mä lähdin kokeilemaan mun siipiä. Tuo kuulostaa siltä, että mä lähtisin jonnekin ton San Francisco elää jotain hippitaiteilijaelämää tai lähtisin reppureissa Aasiaan ja näkemään vähän maailmaa tai kiertää Eurooppaa tai jotain, että kun mä lähdin kokeilemaan mun siipieni maailmalla. Tosiaan mä lähdin kokeilemaan mun siipiini sosiaali- ja terveysalalle muutaman hassun kilometrin päähän.
tästä lukiosta. No, elämäni siihen asti yksi parhaimpia päätöksiä oli vaihtaa sinne sosiaali- ja terveysalalle. Oli mennä aivan mun juttu, mä tykkäsin siitä niin paljon. Mä löysin sieltä niin ihania kavereita. Mä valmistuin sieltä 3 vuoden opiskelun jälkeen lähihoitajaksi 2017, jonka jälkeen mä oon ollut sosiaali- ja terveysalan ammattilainen. Siinä oli sit varmaan mun kouluhistoriani. Mulla on harkinnassa, että mä lähtisin vielä opiskelemaan joku päivä jotain. Luultavasti hoitoalalla pysyn, eli varmaan sairaanhoitaja tai sosionomi. Nää on vähän sillä lailla, että joskus on enemmän sosionomi kiinnostaisi, joskus enemmän sairaanhoitaja, mä en tiedä vielä, mutta ehkä se sosionomi on tällä hetkellä vähän tälle korkeammalla tässä vaakakupissa. Mut joo. Oli itse asiassa ihan kiva videoida, kun oli just se luokkakokous, niin sitten oli vielä niinku tuoreessa muistissa nämä kaikki jutut. Me nähdään ensi videossa. Tai oikeastaan te näette mut, koska mä en näe teitä. Mutta